aloitusheittoon. Brown sen vie ja Caron Ross Nokian ensimmäistä hyökkäystä siinä käynnistelee. Pallo Brownille. Ja pelaa sen Greenille. Ross Ahonen juoksee tuon screenin läpi. Pallon liike melkoista pysynyt kuitenkin 3 pisteen viivan takaa. Nyt Ahonen lähtee pakittamaan Joona Tuomalaa vastaan, heittää ohi ja Curtis hakee tuon levypallon, pelaa sen Joona Tuomalalle ja katsotaan millainen O'Brien ensimmäinen piirretty hyökkäys on. Pallon Ikkariselle. Haetaan alley-oop syötöllä. Alexander se jää vähän matalaksi ja sen Fifi Aidoo katkaisee ja saman tien toisen päähän Fifi Aidoo pakittelee takaisinpäin. Caron Ross katsoo sisään Brownille. Brown isompana pelaa vielä ulos. Hyvä pallon liike. Siinä jo ehkä etu vähän menetettiin. Ja 3 sekunnin rike Lemon kavereista heittäisi, jotta hän olisi hyvässä levypalloasemassa, mutta ei. Sitä heittoa emme ikinä nähneet, kun Nikkarinen Tuomala pallo laitaan, palauttaa sen Nikkariselle. Nikkarinen hyökkää, kääntää Tuomalalle. Tuomalan 3 pisteen heitto ja vajaksi ja Fifi Aidoo poimii siitä jo. Levypallon lähtee toiseen päähän. Hyvin Alexander hänet pysäyttää. Antti Ahonen. 3 pisteen heitto hieman pitkä. Ahonen heittänyt tällä kaudella erinomaisesti tähän mennessä ja noussut hyvillä otteillaan isoon rooliin Nokian joukkueessa. Curtis Tuomalalle. Curtis odottaa Patrickin palloskriiniä, kääntää kulmaan Tuomala. Ei käytä tuota heittoa. Patrick hyökkää Ahosta vastaan, pyörähtää, menettää Caron Rossille palloja. 0-0 tilanteessa, kohta 2 minuuttia pelattu ja nytkö tulee ottelun avauskori? Kyllä, Caron Ross hienosti päätyrajaa pitkin. Apupuolustus myöhässä ja näin vierailijoiden pistetili auki. Curtis. Patrickin palloskriini kääntää Patrickille. Tuomala odottaa hetken aikaa, kunnes lähtee hyökkäämään. Yrittää hyppyttää Ahosta. Astuu Ahosen pienestä kohti koria. Laittaa pallon pussiin ja tasoittaa näin ollen tämän kamppailun. Ja Ross seuraavaa hyökkäystä kohti. Aidoo vippaa pallon takaisin Rossille. Hyvin Ross löytää korille rollaavan Clevon Brownin ja siinä Curtisin ja Alexanderin välillä pieni ajatuskatkos, mitä siinä palloskriinipuolustuksessa piti tehdä, kun Alexander lähtee hyökkäämään siitä tilanteeksi 3-4 ja näin Caron Ross Greenin kautta pallon takaisin. Lainan palloskriini nyt. Cobrat sen vaihtavat, jolloin Brown ei ole saman tien vapaa nyt. Rossin vuoro hyökätä Kaarelta, kääntää Greenille. Green pohtii, hyökkää Curtisia vastaan. Pysähtyy, kääntyy, kääntöhyppyheitto ohi Patrickille levypallo ja näin Patrick hyökkäyspäähän. Nikkarinen rauhoittaa hieman. Alexander pelaa pallon sisään Patrickille Ahonen häntä vastassa. Patrick hieman isompana pelaajana kääntyy, mutta kääntöhyppyheitto jää vajaaksi ja Nokia toiseen päähän. Ross odottaa, että Green ottaisi asemaa postista, jota lähtee itse haastamaan Patrickia. Löytää Green kulmasta vapaa 3 pisteen. Korjataan varpaat viivalla 2 pisteen heitto näyttää ottelun tuomaristo ja 6-3 vierasjohdossa mennään, kun Samari Curtis haastaa Fifi Aidoota. Luo kontaktin, viimeistelee. Curtis tasoittaa tämän kamppailun. Jälleen laidan palloskriini. Ross ei sitä käytä, hyökkää päätyyn, ottaa itse heiton ja laittaa pallon sisään. Caron Ross joutunut melkoiseen vastuuseen muiden Nokian takamiesten ollessa enemmän tai vähemmän vaivaisia. 36 joukkueen virhettä. O'Brien sivuraja Alexander antaa pallon Curtisille. Timi Puittinen harhauttaa, pelaa clip-flop Alexanderin kanssa ja pallo vielä takaisin, mutta Brown torjuu Alexanderin. Curtis saa irtopallon ja laittaa tuon 3 säkkiin ja kotijoukkueen pisteen johtoon ja vähän enemmän meteliä tänne Lapuan urheilutalolle.
kun Ahonen. Green hyökkää kohti keskustaa. Hyvin Puittinen haastaa tuon heiton ja se heitto ohi. Curtis odottelee siinä, että Alexander asettelee palloskriiniä. Lähtee kuitenkin hyökkäämään Rossia vastaan. Viimeistelee Caron Rossin yli. Ja näin kotijoukkue 3 pisteen johtoasemassa. Ross pitää palloa, lähtee haastamaan, ottaa tuon keskimatkan hyppyheiton, se ohi ja Ogdenille levypallo. Hieman nyt Nokian 2 viimeistä hyökkäystä jääneet vain 1 pelaajan käsiin, kun ei ole saatu palloa toimitettua sinne minne halutaan. Tuomala ilmoen teille syöttö Alexanderille, joka ei pysty viimeistelemään tuosta vähän vaikeasta asennosta Green Brownille, Brown Ahoselle ja Ahonen nostaa helpot 2 pistettä ja kaventaa kotijoukkueen johdon 1 pisteeseen. Tobrian seuraava hyökkäys Alexander. Tuomala haastaa Rossia, heittää vapaaehtoviivalta Rossin yli, se jää vajaaksi. Ja Max Besselink 3 vaihtoa samalla. Curtis menettää päätyrajasta. Rossille Ross yrittää pitkää syöttöä, mutta päätyrajalta Green tuomaan palloa ylös. Juho Lehtoranta hänen vartijanaan Thomas Murphy. Isaiah Ross kaarella nyt Patrickia vastaan. Cobrat tykkää paljon vaihtaa näitä screenejä. Besselink hyökkää heitto lyhyeksi, mutta Greenille levypallo. Green kohti keskustaa, voittaa Ogdenin siinä. Ei saa kuitenkaan palloa sisään. Hän on 80% vapaa heittäjä ollut alkukaudesta. Curtis seuraavaa Cobrien hyökkäystä rakentelemaan Ogdenin kautta, pallo takaisin Curtisille. Patrickin palloskriini, Curtis hyökkää, vähän meinaa sählätä pallon kanssa. Ogden, Timi Puittinen voittaa Besselinkin, yrittää tiputtaa Patrickille, mutta se syöttö jää vajaaksi ja siitä pallo Nokialle ja Ross kohti seuraavaa hyökkäystä. Haastaa Juha Lehtorantaa, pelaa Murphylle, Murphy Greenille. Ja jälleen Cobrat vaihtavat tuon palloskriinin ja siitä ei meinaa syntyä mitään. Ja siellä sisällä vääntää ja Nokialta kentälle ensimmäistä kertaa numerolla 18 pelaava Antti Kanervo. Antto Nikkanen myös Cobrilta kentälle. Nikkanen kääntää Puittiselle, Puittinen haastaa Besselinkiä. Ei pysty viimeistelemään Patrick, vahvasti hyökkäyslevypallossa. Pallo takaisin Patrickille ja se 3 ohi. Isaiah Ross yrittää pelata palloa Murphylle, mutta sen lähellä. Näin ollen pallo Nokialle. Caron Ross yrittää pelata palloa Murphylle. Antto Nikkanen sen hienosti katkaisee. Juho Lehtoranta transition 3 pisteen heitto suoraan. Se vajaaksi, mutta pallo päätyy Cobrille. Timi Puittisen vuoro ja ei vieläkään osu 3 pisteen heitossa. Useampi hyvä paikka nyt Cobrilla, ne kuitenkin ohi ja näin. Isaiah Ross, Murphy, Kanervo, Isaiah Ross. Keskellä oleva palloskriini, vasenkätinen Ross laittaa tyylikkäästi omasta kuljetuksesta tuon 3 pisteen heiton sisään ja Nokian 4 pisteen vierasjohtoon, kun vajaa 2 minuuttia meillä jäljellä. Ogden törmää siinä Murphyin, ei pysty viimeistelemään tuon tömähdyksen jälkeen ja jälleen mennään Nokian hyökkäyspäätä kohti. Ross ei saa palloa pelattua, Kanervolle menettää ja nyt on Cobrin vuoro juosta siinä. Kanervo ottaa viisikko tai kakkosviisikko nyt kentällä, koko aloitusviisikko. Vaihtopenkin puolella Isaiah Ross pelaa palloa Kanervolle, Nikkanen se siitä pallo sivurajalla ja Isaiah Ross ottaa jälleen omasta kuljetuksesta 3 pisteen heiton. Se nyt kuitenkin on Vino ja Jussi Turja tuli myös Cobrien puolelta sisään. Kanervo ei vielä ensimmäinen onnistunut 3 pisteen heitto tälle kaudelle. Murphy Tuomalaa vastaan pyörähtää, viimeistelee
tyylikkäästi. Hyvä ison miehen liike ja näin ollen 13-17 kun minuutti meillä ensimmäistä neljännestä jäljellä. Nikkarinen kulmaan Jussi Turjalle. Turja ei käytä sitä. Pelaa Patrikille. Patrik menettää. Kanervo riistää sen siitä vierestä. Nikula Kanervolle. Kanervo tyylikäs syöttö Isaiah Rossille ja Ross viimeistelee helpot 2 pistettä ja Nikkarinen Alexanderin korkea palloskriini. Pallo Patrikille, jota vertikotilanteessa työntää siellä. Virhe aika selviö. Patrikin kuitenkin kova pahitto jää lyhyeksi ja näin ollen Nokian mahdollisesti viimeinen hyökkäys tälle jaksolle. Isaiah Ross vasemman käden leijappi tyylikkästi sisään ja 15 sekuntia vielä jaksoa jäljellä. Koprien viimeistä hyökkäystä mennään, jos Nokia nyt ei satu rikkomaan ja Koprat vapaa heittoviivalle. Patrik, hyppyheitto kaukaa, se ohi ja 10 minuuttia takana lukemissa. Courtney Alexander Nokialta, Nikula Kanervo, Brown, Ahonen sekä Isaiah Ross. Kun Nikkarinen ensimmäiseen Cobra-hyökkäykseen haetaan Joona Tuomala, pallo takaisin Nikkariselle. Jussi Turja tulee tuosta Alexanderin screenistä, ei vapaudu. Ja päädytään tuohon korkean palloskriiniin. Nikkarinen, Alexander ja Brown torjuu Alexanderin tyylikkäästi. Ja nyt Alexander jää toiseen päähän vähän keräilemään itseään. Nokialla 5-4 hyökkäys Nikula kulmasta lyhyeksi. Varmasti Obrien kannalta se heittäjä, jolle tuo heitto ehkä voitiinkin antaa. Alexander kunnossa nyt sisällä Kanervoa vastaan. Yrittää löytää Patrikia, syöttö vähän pitkäksi. Alexander kuljettaa sen, Isaiah Ross riistää. Isaiah Ross toisen päähän, häntä rikkoo Joona Tuomala ja toinen sisään vierailijoilla 7 pisteen johto tällä hetkellä. Patrik nyt seuraavaa Cobra-hyökkäystä Jussi Turja. Timi Puittinen lähtee haastamaan, löytää Jussi Turjan. Turjan 3 pisteen heitto on vähän turhan kova ja levypallo päätyy Antti Ahoselle. Isaiah Ross nyt pallossa, Ahonen, Aidu, Ahonen ja molemmilla joukkueilla samankaltainen tämä perushyökkäys. Rossin 3 pisteen heitto pomppi ohi, Joona Tuomala tämän levypallon saa ja Nikkarinen katsoo mitä seuraavaksi. Ottaa oman 3 pisteen heiton, se lyhyeksi. Patrik on saada tuon levy. Nokia tuon pallon saa, Isaiah Ross pelaa nyt tuota ykköspaikkaa, kun sukunimikaimat Caron Ross on vaihdossa ja Kanervo Ross. Rossin hyppyheitto, se on hyvä ja näin vahvassa vierailijoiden komennossa nyt toistaiseksi täällä Lapualla mennään. Aidu laittaa painetta Nikkariseen, Patrik Tuomala pääseekö hyökkäämään? Antaa hieman haasteellisen syötön Patrikille, saa kuitenkin pallon takaisin. Kääntää puolen Jussi Turja. Omasta kuljetuksesta 3 pisteen heitto on nyt lyhyt. Vähän siinä Turja levittelee käsiään, että Kanervo olisi rikkonut ja Ross toiseen päähän. Timi Puittinen kuitenkin riistää tuon pallon. Sekavissa merkeissä menty viimeiset hyökkäykset. Katsotaan mitä tämä Cobrien hyökkäys tuo tullessaan. Nikkarinen haastaa Ahosta, pelaa Patrikille. Patrik Brownia vastaan pyörähtää ja Nikkarinen pelaa pallon Patrikille. Summary Curtis, joka tuli juuri kentälle. 3 pisteen heitto Curtis. Ei uppoa. Ja Antti Ahonen vääntää tuon levypallon Nokialle ja Caron Ross haastaa Nikkarista. Menee leijappiin asti. Ja se ei mene. 2-numeroinen vierasjohto 15-25, kun 3 minuuttia pelattu tätä. Toista neljännestä Ogden nyt niin sanotusti ykköspaikalla, pallo Timi Puittiselle. Ahonen aggressiivisesti lähellä häntä, pallo Curtisille. Caron Ross
myös hyvin aggressiivisesti puolustaa nyt ja hyökkäyskello alkaa käydä vähin. Curtis hyökkää, löytää tilan. Ylikästi hän hidastaa tuota layupin askelta, löytää sen väylän siitä, nostaa Cobrien avauspisteet tälle jaksolle. Ja Caron Ross, Brown tarjoaa tuota palloskriiniä, Antti Ahonen ei käytä heittoa, ei löydä myöskään Brownia. Nyt löytää Brown kohti koria. Siinä vähän turhaa yrittää riistoa hakea Cobra-pelaaja siitä syötöstä ja Brown vapautuu, tekee helpot 2 pistettä, kun Samari Curtis lähtee haastamaan. Ja Narvan ensimmäinen onnistunut 3 pisteen heitto odottamaan, kun Patrick hyökkää kohti koria ja viimeistelee siitä, antaa vähän olkapäätä Brownin leukaperin siinä samalla ja näin. Ero 8, kun Aidu pallo sisään. Brown isompana pelaajana Curtisia vastaan. Curtis odottaa, että Brown kääntyy, lyö läpsäiseen pallon pois ja toisessa päässä Caron Ross ottaa ensimmäisen piirre 2. Curtis pallo Ogdenille, Ogdenia vastassa Aidu. Ogden kaatuva hyppyheitto, pieni kontakti syntyi siinä, ei pystynyt viimeistelemään tällä kertaa Ross. Tuo tuttu hyppyheitto, se kuitenkin ohi ja Joona Tuomala napsaisee tämän levypallon. Curtis suoraan kuljetusta 3 pisteen heitto ja näin on! Sinne top 6 haluat, mutta nyt mennään taas aikalisän jälkeen. Nokian seuraava hyökkäys. Fifi Aidu, Levon Brownin palloskriini. Antti Ahonen hakee hyvin aseman. Ei viimeistele kuitenkaan tuosta. Pieni häirintä. Ahonen pallo ohi. Ja Ahonen karisella 2 virhettä, kun Ogden pelaa pallon Puittiselle. Puittinen ei saa syötettyä Curtisille, joka hetken vapaana oli. Nyt Trent Patrick. Curtisin 3 pisteen heitto jää nyt lyhyeksi ja Brown korkealta poimii tuon levypallon ja näin. Caron Ross Greenille, Green Ahoselle. Aidu katsoo, saako pallon Levon Brownille. Kyllä saa. Takaisin Aidulle. Patrick haastaa tuon 3 pisteen heiton. Se ohi Timi Puittiselle levypallo ja näin se on jo Patrickilla. Patrick pyörähtää päätyrajalle. Brown ottaa sen pois. Uudelleen harhautus ylös. Ja viimeistely. Fred Patrick 6 pistettä tähän mennessä ja vierailijoiden johto kaventunut nyt 3, kun Antti Ahonen, Fifi Aidu ja päädytään Ross Brown palloskriinikomboon. Ahosen 3 pisteen heitto pitkäksi, hyvin Ogden sen tuli vielä haastamaan. Ogden toiseen päähän vauhdilla ja Aidu torjuu tyylikkäästi. Kuka saa irtopallon? Thomas Murphy, Max Besselink ja taas mennään. Keskustelutuokiot pidetty ja Caron Ross palloa ylös tuo. Murphy kääntää Greenille, on menetys lähellä, mutta se päätyy Isaiah Rossille. Thomas Murphy, Ross, Besselinkin 3 pisteen heitto. Ohi! Joona Tuomala poimii tuon levypallon ja näin mennään toiseen päähän. Ogden, Tuomala. Nyt pääseekö Cobrat pelaamaan palloa sisään? Alexanderille, hänellä pienempi Isaiah Ross vastassa, mutta päädytäänkin tuollaiseen ratkaisuun, että otetaan puolihaastettu 3 pisteen heitto. Ei välttämättä paras hyökkäyksen valinta, eikä välttämättä ollut tuokaan, mutta mitäpäs näitä. Nyt mennään päästä päähän. Valintojen maailma on välillä vähän erilainen, kuin Rossin 3 pisteen heitto lyhyeksi. Caron Rossin levypallo. Caron Ross heitto ohi. Kenelle päätyy? Joona Tuomala saa pallon Timi Puittiselle ja näin pallo Curtisille ja jälleen mennään vauhdilla. Menetysharhautus. Nyt menty
vauhti kuin järki päässä, mutta ero kuitenkin 3 reilu 2 minuuttia meillä tätä ensimmäistä puoliaikaa jäljellä. Varsin vähäkorinen ottelu meillä kyllä toistaiseksi käynnissä siinä vuosilta, kun näin Green pallo Caron Rossille ja Ross kaksikko, Isaiah Ross kohti korjaa ja näin siitä 4 pisteen hyökkäys 2 vapaaheitolla ja onnistuneella Isaiah Rossin layupilla. Isaiah Ross nyt 12 pistettä ja varmasti täyttää niitä odotuksia, mitä häneen valmennuskaksikko Gibson Koskinen asetti, eli korin tekoa, kun Cobrat siellä Joona Tuomalan floater ohi. Alexander tippaa levypallon Samari Curtis, tai Juho Lehtorannan kautta Samari Curtisille, ja katsotaan mitä Curtis keksii. Aika staattiseksi paikallaan seisovaksi tämä Cobrien hyökkäys menee, kun Puittisen 3 pisteen heitto. Ja jälleen hyökkäyslevypallo Cobrille, Joona Tuomala Curtisille, ja Samari Curtis kohti korjaa. Thomas Murphy rikkoo niin, että Curtis ei varmasti pysty pisteen heittoa 13 yrityksestä, ja näin ollen päätyrajalta pallo Alexanderille, Lehtoranta, Patrick, Samari Curtis edelleen, tila on aika pieni, Tuomala ja ääntä tilanteessa näin Joona Tuomala kaventaa eron 4 pisteeseen. Caron Ross pallo ylös tuomaan, kun viimeinen minuutti tätä jaksoa meillä menoillaan. Brown, Wesseling, Isaiah Ross, Joona Tuomalaa vastaan. Haastaa, antaa Caron Rossille, ei käytä vielä, ottaa omasta kuljetuksesta kulmasta heitot se ohi. Max Wesseling levypallossa, mutta sitä ennen kuin Nokia 2 heittoyritystä vielä, 38 sekuntia meillä oli jäljellä. Uskoisin, että hakee nopeaa heittoa. Isaiah Ross kohti korja ja tyylikäs viimeistely, eivät he toista hyökkäystä tule saamaan. 24 sekuntia meillä tätä jaksoa jäljellä, joten todennäköisemmin Cobrat yhtä hyökkäystä, yhtä heittoa hakee enää tähän loppuun ja pyrkii kaventamaan tuota eroa hieman. Puoliaikaan mennessä Curtis hyppyheitto lyhyeksi, pallo päättyy Brownille ja näin. Ensimmäinen 2 Cobrilla tuttu aloitusviisikko ja samalla viisikolla myös Nokia menee ja Caron Ross ensimmäistä hyökkäystä siinä. Ahosen palloskriini, käännetään pallo Fifi Aidulle, joka hyökkää korille. Aidun heitto jää lyhyeksi, mutta tilanteessa ensimmäinen hyökkäys, joka varmasti käyty kopissa läpi, että miten se juostaan. Ei ehkä ihan samalla lailla, koska Nikkanen ei palloa ylös tuo. Curtis sen tuo. Curtis edelleen pallossa. Patrick hyökkää Ahosta vastaan. Lähtee pakittamaan. Nousee ilmaan. Ahonen käsi jää vähän huonoon. Ja ero 5, kun Ross palloa ylös tuomaan. Siinä 2 peräkkäistä palloskriiniä. Haetaanko Ahosta sisään, kun häntä pienempi ja kevyempi Curtis puolustaa. Nyt Ross haastamaan isompaa Alexanderia. Greenille pallo. Green Tuomala vastassa. Greenin 3 pisteen heitto. Ei mene, Antti Ahonen levypallossa. Ja Ahonen nostaa tuon hyökkäyslevypallon jälkeen pallon pussiin ja eron 7 siinä. Ahonen voitti kyllä Samari Curtisin levypallotilanteessa melkoisesti ja nyt Curtis toiseen päähän. Roy tuossa omissa askeleissaan ja siksi tasapainopetti menetys siitä ja Nokia seuraavaan hyökkäykseen. Green, Brown kääntää pallon Aidulle. Ross katsoo pelaako palloa sisään, ei, kääntää sen Aidulle. Aidu hyppyheitto omasta kuljetuksesta pahasti vajaaksi ja näin Cobrat toiseen päähän. Alexander lähtee hyökkäämään. Fifi Aidu häntä rikkoo Aidulle. Jatketaan Nikkarinen
pallon peliin laittaa. Patrick edelleen pallossa ja hyppyheitto häneltä sisään ja Trent Patrickilla nyt kolmantena pelaajana 2-numeroinen pistesaldo omaan sarakkeeseen, hänelle 10 pistettä ja ero 5, kuten se puoliajalla oli. Green hieman vaikeuksissa, saa pallon Rossille. Antti Ahonen 3 pisteen heitto sisään. Antti Ahonen, kuten jo aiemmin mainitsin, ollut hyvässä heitossa tällä kaudella ja upottaa tuon heittonsa sisään. Ahonen yli 50% tarkkuudella heittänyt toistaiseksi ja näin Nikkarinen kohti koria. Hidastaa tuolta, ei saa kuitenkaan ujutettua palloa koriin. Kamppailee pallon kuitenkin niin, että se päätyy Alexanderille. Ja siitä hyökkäysaikaa jäljellä. Hyvin Patrickin 3 pisteen heitto näyttää pitkältä ja sitähän se on. Vieläkin tuo 3 pisteen heittäminen molemmilta joukkueilta vähän haasteellista on. Siinä Green vaikeasta asennosta pystyy viimeistelemään. Meinaa jalat lähtee alta, mutta se ei Greenia haittaa ja pallo sisään, ero 10. Patrick pyörähtää Siinä hyvin hidastus näyttää, kuinka tukijalka irtoaa ihan liian aikaisin ennen kuin pallo on maassa. Ja näin ollen pallon Nokialle. Aaron Ross, Antti Ahonen. Takaoveen Fifi Aidulle. Hyvä syöttö Brownilta ja Aidu viimeistelee. Näin pallo Trent Patrickille. Patrick tuo pallon hyökkäysalueelle. Pohtii, miettii mitä hyökätään. Vähän se jää nyt hänen käsinsä. Ja lähellä menetytämään, kun pallo ei oikein saatu mihinkään kunnolla liikkeelle. Nyt Alexanderin hieno syöttö Samari Curtisille takaoveen ja Curtis viimeistelee 16 pisteensä ja katsotaan sytyttäisikö tämä yhtään kotijoukkuetta. Fifi Aidu vaikeuksissa saa pallon Rossille. Ross, Green harhauttaa Tuomalaa ja Tuomala tilanteessa rikkoo Greenia Rossin Fifi Aidun tilalle kentälle. Antti Ahosen 3 pisteen heitto pitkäksi. Joona Tuomala ottaa tuon levypallon ja tuo palloa eteenpäin. Siinä Green puolustaa todella tiukasti. Pallo Greenin käsien kautta. Kerrasta Samari Curtisin niin hyvin yli, että joku muu joutuu tuomaan palloa ylös ja hyökkäyspeli jää vähän seisahtumaan. Näin. Nikkarinen löytää Alexanderin, mutta jostain ihmeestä Alexander Sessi tuon toinen käsi tulee vähän niin kuin turhaan tielle ja siitä ohiheitto ja Nokia seuraavaan hyökkäykseen. Kyron Ross, kun 7 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä. Isaiah Ross näin löytää Clevon Brownin. Cobrat asteen aktiivisempi ja aggressiivisempi omassa puolustuspäässään nyt ja se vapauttaa Brownin noilla 2 nopealla syötöllä Donkkiin ja näin Samari Curtis on siinä liukastua kautta kotijoukkueelta Ryan Ogden kentälle. Nikkarinen, Curtis hyökkäysaikaa 8. Curtis ottaa 3 pisteen heiton ja onnistuu siinä. Samari Curtis ehdottomasti kotijoukkueen valovoimaisin pelaaja 19 pisteellään, tehnyt yli puolet joukkueensa pisteistä, kun Kyron Ross Green high-low peli hakee siinä Clevon Brownia. Nokia päätöreillä jatketaan ja näin Kyron Ross Greenille. Green haastaa Ogdenia, yrittää kääntää Brownille, menettää kuitenkin tuossa ja näin Trent Patrickia rikkoo Kyron Rossille hänen tilalleen kentälle. Hieman huolimattomaksi meinasi siinä Cobrien sivuroja syöttö mennä. Samari Curtis päättäväisesti kohti koria hakee kontaktin. Hän ottaa sen ja
6 pisteen vierasjohdossa mennään. Cobrat tuon aikalisen jälkeen puolittanut tuota eroa ja tällä hetkellä heidän osaltaan näyttää paremmalle. Aktiivisesti Alexander haastaa siinä Brownin syöttöä. Isaiah Ross katsotaan syöttää Kanervalle. Ja alkuhaastattelussa tarinoita kertomansa Antti Kanervoa. Ross haastaa Rossin hyppyheitto sisään, ero 8. Ja tuossa Caron Ross on varmasti yksi sarjan parhaimpia pelaajia tuossa keskimatkan hyppyheitossa. Samari Curtis Alexander haastaa Brownia ja kuljettaa pallon oman. Ja Alexander tänään ei ehkä vielä niin vahva peli, johtuneeko siitä, että hänen vanhempansa ovat katsomossa, että näyttöhaluja vähän liiaksi. Antti Kanervo omasta kuljetuksesta hyppyheitto ohi Alexanderin levypallo ja kohti hyökkäyspäätä Alexander pyörähtää. Ja pallo pomppii kuitenkin raudoista ulos ja Isaiah Ross Nokian hyökkäykseen. Brownin 3 pisteen heitto, kun Alexander jää toiseen päähän hetkeksi matelemaan, niin Nokia rankaisee toisessa päässä ja ero jälleen 2-numeroisissa eli 11, kun Samari Curtis yrittää syöttää. Brown tulee hyvin apuun Iona Haajalta ja näin pelaa sen Timi Puittiselle. Alexander lähteekö haastamaan Murphyä hetkeksi, syöttää Curtisille. Curtisin hyppyheitto on ihan liian kova. Isaiah Ross toiseen päähän vetää vähän jarruja päälle, koska ei voittanut tuota tilannetta heti ja nyt Caron Ross kääntää Kanervolle. Kanervo haastaa Juho Lehtorantaa. Pallo Rossille. Rossin 3 pisteen heitto ohi levypallopää ja syöttää Thomas Murphylle, joka yrittää syöttää Beselinkille, mutta Ogden katkaisee. Katsotaan mitä Ogden saa aikaa. Eurostep layup niin sanottu, eli kun molemmat sisään ja näin Isaiah Ross kutsuu Nokian seuraavan hyökkäyksen nimeltä C. Pallon takaisin Rossille Kanervon kautta. Murphy tarjoilee palloskriiniä. Murphy rollaa korille ja Murphy viimeistelee tyylikkäästi sillä kasassa nyt 6 pistettä. Nikkarinen vähän samankaltainen hyökkäys. Nikkarinen Puittiselle. Uudelleen Nikkarisen palloskriini ja näin Nikkarinen menettää. Pallo menee Aidulle, Aidu kohti Timi Puittista ja Puittinen rikkoo Fifi Aiduuta ja äliset korisliigakamppailut ja huomenna sitten Bisons Seagulls Loimaalla ja Salossa Vilpas Karhubasket ja näin tähän väliin Ville Turja ottaa teknillisen virheen ja sitä bonusvaparia nyt väliin tulee Antti Kanervo heittämään. Ja näin Kanervo sen upottaa ja sitten jatketaan vielä Fifi Aiduun heitolla 1 vapaa heitto ja peli jatkuu normaalisti sen jälkeen ja hieman tuskat tuntuu kasvavan nyt Cobrat-leirissä, kun tuon pienen hyvän jakson jälkeen tällä 3. jaksolla ero taas kasvanut. Nyt 12. Ryan Ogden ottaa tuon levypallon ja nyt Antto Nikkarinen tuota hyökkäystä rakentaa. Patrick Nikkarinen, siinä haetaan jommalle kummalle puolelle heittoa, sitä ei saatu. Hyvin Nokia sen puolustaa. Nikkarisen 3 pisteen heitto ohi Murphylle levypallo ja näin Isaiah Ross rauhallisesti tätä Nokia hyökkäystä tuomaan. Max Besselink lähtee haastamaan Timi Puittista. Melkoisen
epätoivoinen suoritus tai vaikea ainakin ja näin Isaiah Ross pysäyttää tuon. Molemmat vapaaheitot ohi, joten se varmaan menee hyvän virheen piikkiin sitten se, kun Caron Ross näin Cobrat näyttäytyy vahvasti. Joko se nyt aukeaa, ja kyllä se aukeaa. Antti Kanervo avaa tämän kauden 3 pisteen heittosaldonsa onnistuneissa heitoissa ja näin ero 15 ja kohtuullinen vuori on kiivettävänä Cobrilla. Katsotaan saako Ogden vähän kavennusta. Ei saa, koska Caron Ross tulee hänen takansa ja torjuu tuon heiton. 8 sekuntia vielä jäljellä. Caron Ross, katsotaan mitä hän keksii nikkarista vastaan. Hyvin nikkarinen puolustaa tuon tilanteen ja Caron Rossin heitto jää. Sillä edelleen 14, sitten löytyy Brownilta 9 ja näin ollen Antto Nikkarinen tätä Cobra-hyökkäystä totutusti tuomaan eteenpäin. Curtis Alexander, katsotaan mitä keksii, löytää Ogden Nikkarisen. Nikkarinen ei käytä tuota heittoa. Aidu kaatuu edestä pois, mutta Nikkarisen heitto vasemmalle vino ja Thomas Murphylle levypallo numero 4 tähän otteluun ja Caron Ross jälleen pallossa. Murphy rullaa kohti koria. Nikkarinen hyvin aavistaa, mihin Caron Ross haluaa tuon syötön antaa. 6 sekuntia hyökkäysaikaa. Ross haastaa Nikkarista. Astuu ohi, syöttää Murphylle, mutta näin ollen siitä pallo Cobrille. Cobrien seuraava hyökkäys. Pistoolilähdöstä. Ogden ei antanutkaan palloa takaisin Nikkariselle, vaan haastaa. Häntä rikkoo tilanteessa Caron Ross. Pallo Ogdenille, joka antaa sen nyt takaisin Nikkariselle. Nikkarinen pyytää Alexanderia palloskriini talkoisiin. Nikkarinen layupin. Max Beseling torjuu hänet, mutta siinä Trevor Brown Murphy tilalle. Näin Cobra prässää, mutta Nokia purkaa sen, juoksee toiseen päähän. Ei suoraan pääse siitä hyökkäämään, mutta Brown kuitenkin ottaa hyvän kopin, kääntyy korille ja viimeistelee varmasti sen, mitä ison miehen pitää. Ja Nikkarinen haastaa ja Max Beseling sen verran myöhässä, että joutuu. Ogden saa pallon pelattua Antto Nikkariselle, Nikkarinen Alexanderille, mutta hyvin Brown tuon katkaisee, hyppää riittävän ajoissa ja Fifi Aiduu toiseen päähän. Kontakti Nikkariseen, pallo sisään ja näin ollen ero jo 17. Ogden Juho Lehtorannalle, jota Kanervo vartioi. Alexander. Nikkarinen tarjoaa palloskriiniä nyt Alexanderille. Ogden kohti keskustaa. Syöttö on heikko ja jälleen menetys Cobrille ja näin PC Nokia. Ross, hieno syöttö Fifi Aidulle kulmaan ja näin ollen ero viisikkona Nokialla. Brown Ahonen, Isaiah Ross, Fifi Aidu ja Antti Kanervo. Samari Curtis, jälleen tämä tuttu hyökkäyspeli. Curtis, hieno syöttö päätyrajaa pitkin leikkaavalle Ryan Ogdenille ja näin. Pientä lohtua kotijoukkueelle. Se oli hyvin toteutettu hyökkäys, joita ei liiaksi tänään kyllä ole nähty. Näin vähän vaikeuksissa Nokia. Antti Ahonen haastaa Timi Puittista. Tiputtaa pallon Rossille. Fifi Aidu nyt 3 ohi ja Antti Ahonen rikkoo. Marssivat vapariviivalle. Samari Curtis kuluttaa vähän tai ottaa itselleen lisää aikaa siinä. Fifi Aidu hienosti pallossa välissä ja Cobrien sivurajaksi Alexander Curtisille. Juho Lehtoranta ei ota tuota heittoa. Alexander nyt aika pienessä tilassa pelaa Cobrat. 7 sekuntia kellossa. Alexander tökkäisi oikealla kädellä yli Brownin, mutta
sehän poppii kuitenkin raudasta ulos ja näin Isaiah Ross haastaa Ogdenia, antaa viereen Aidulle. Aidun vapaa 3 pisteen heitto pitkäksi. Juho Lehtoranta ei ihan kauheasti. 3 pisteen heitto sisään ja näin Xavier Green, joka juuri tuli kentälle, puolustaa Ogdenia. Timi Puittinen poppaa kulmaan, ei käytä tuota heittoa. Alexander jälleen vähän epäröi, että mitäs tapahtuu, lähtee todennäköisimmin itse hyökkäämään. Hyökkää ja nyt vihdoista viimein pystyy viimeistelemään myös pelitilanne korin oikealla kädellään. Ja näin Green haastaa Alexanderia kohti koria ja Xavier Green tyylikäs oikean käden leijappi. Ja ero 18. Alexander, Ogden, Aidu aktiivisesti hänen mukanaan. Timi Puittinen onnistuu ja herättelee pieniä toiveita vielä ero 15 ja 5,5 minuuttia vajaatteella jäljellä, kun Isaiah Ross Brownin pallo screeni, mutta Ross päättää ottaa itse heiton. Se ohi ja näin Cobrat kohti hyökkäyspäätä. Ogden, Juho Lehtoranta vihreältä viivalta vähän pitkäksi se sisään, niin veikkaan, että Greg Gibson olisi aikalisän ottanut. Nyt Aidu rauhoittaa Greenin kautta takaisin Aidulle. Lehtoranta peruuttelee. Aidu kääntää sen Isaiah Rossille. Clevon Brown sisällä haastaa Lehtorantaa. Yrittää syöttää kulmaan, mutta Ogden katkaisee sen. Hyvin Nokia palaa puolustamaan, jotta Cobrat eivät pääse juoksemaan siinä. Curtisin kohtuu hyvä 3 pisteen heitto on myös pitkä ja nyt 0-0 menty hetken aikaa. Isaiah Ross hakee siinä virheen. Samarik Curtis häntä rikkoo. Ross avaamaan tuolta sivurajaa. Pelaa sen Greenille vähän hankalaan paikkaan, siitä menetys ja Samarik Curtis toiseen päähän rankaisee saman tien ja siitä vielä virhe päälle. Ota Gibson aika lisää vaan. Mennään Greenin johdolla ero 12. Se on 8 pisteellä, ei ole kutistunut tässä vajaassa 3 minuutissa. Isaiah Ross, Caron Rossin hyppyheitto sisään. Tärkeä kori Nokian kannalta ehdottomasti, ettei Cobrat liian lähelle pääse. Liian passiiviseksi ja staattiseksi ei saa johtoasemasta totta kai hyökkääminen mennä. Nyt on melkoinen koko ero. Curtis Alexander pyörähtää, mutta ei viimeistele. Patrick levypallossa löytää Samarik Curtisin ja Curtis heittoja vajaaksi. Mutta on aivan vapaa 3 pisteen heitto nyt Cobrilta ohi ja sen myötä mahdollisuus kuroa eroa hieman heikkenee. Xavier Green Brownille. Brown ei saa palloa Kanervalle. Alexander siihen vähän saa osumaan nyt. Caron Ross Brett Patrickia vastaan. Katsotaan hyökkääkö. Patrick hakee riistoa, rikkoo kuitenkin siinä. Jättää Green avaamaan tuolta sivurajaa. Caron Rossin kautta Isaiah Rossille. Ross leipoo, ottaa stepback 3 pisteen heiton, upottaa sen ja Ogden taikee Isaiah Ross tänään 18 pistettä, kun Ogden vauhdilla toiseen päähän viimeistelee layupista ja ero 16, kun Caron Ross haastaa Ogdenia. Viimeistelee. Itse en välttämättä sano, että se oli hyvä valinta. Suht nopea heittoyritys, mutta laitat sen sisään, niin turha siitä on pulista. Nyt on Ogdenin vuoro. Pelaa pallon tai syöttää liian taakse ja Green toiseen päähän. Ogden torjuu sen ja pallo Brownin käy. Ja näin Curtis tuomaan palloa ylös. Puittinen tarjoaa ensimmäisen palloskriinin, nyt 1 vastaan 1 laidasta. Curtis haastaa. Näyttää jo siltä, että Kanerva rikkoo. Ei, nythän se näin
ollen menee plussan puolelle jo onnistuneiden vapareiden myötä. Cobrat prässää hyvin, Nokia sen purkaa, Green, Ross ja Ross rauhoittaa antaa Caron Rossille pallon, Kanerva, nyt Cobrat paikkapuolustuksessa. 5 sekuntia kellossa. Caron Ross jälleen tuo tavaramerkki hyppyheitto, se ohi. Pallon Patrickin käsissä saavat uuden hyökkäysmahdollisuuden. Isaiah Ross pelaa pallon Brownille. Kanervo. Isaiah Ross juoksetaan heittoon, hän ei sitä käytä. Pitää palloa ottaa kuljetuksesta hyppyheiton ja tyylikäs suoritus Isaiah Rossilla ja hänellä nyt 20 pistettä kasassa ja näin ollen Samari Köydis yrittää vielä kaunistella lukemia. Patrick hakee tuon hyökkäyslevypallon, pyörähtää, haastaa Brownia, nostaa Brownin yli, mutta ei. Siinä vähän Brown ottaa kolhua leuka perinsä Patrickin pyöriessä, mutta ei onneksi sen vakavampaa. Caron Ross kuluttaa aikaa. Antaa sen Isaiah Rossille, joka todennäköisesti odottaa Brownin palloscreenin ja näinhän sieltä tulee hyvin. Tuplaa Cobra tuon. Caron Ross kuitenkin löytää Greenin 3 pisteen heitto Summerin soidessa ohi. Ja Curtis seuraavaan layuppiinsa. Ja se pyörähtää ohi, Curtis hakee hyökkäyslevypallon ja häntä rikkoo. Tila tänään kyllä Samari Curtis hyökkäys päässä ja vielä Cobrat tulee prässäämään. Ja siitä Antto Nikkariselle 4. joukkueen virhe ja näin. Vielä Isaiah Ross, kun vajaa 50 sekuntia peliä jäljellä. 15 pinnan vierasjohto ja näin Ross odottaa. Kanerva tulee screenaamaan, slippaa sen, Ross ottaa tyhjän tilan, ajaa layupin, viimeistelee ja 22 pistettä saldonaan hänellä. Joona Tuomalan 3 pisteen heitto sisään. Joona Tuomala oma pistesaldo 7. Vielä Cobrat prässää, hakee siinä riistoa kistapalloon antamaan tuon sivurajan, pelaa sen Isaiah Rossille. Isaiah Ross haastaa Samari Curtisia. 4 sekuntia meillä pelikello ja hyökkäyskellon ero. Hieno syöttö, mutta Joona Tuomala torjuu tuon Brownin donkkiyrityksen ja Patrick vielä viimeiseen 3 pisteen heittoon. Summeri soi 40 minuuttia.